Moikka! Tänään on vuorossa työkalut stressitasojen laskemiseksi osa 7. Ja nyt me päästään tekemään Havening-tekniikkaa. Mä ensiksi nyt näytän, minkälainen tekniikka tämä on. Ja tähän kuuluu myös semmoinen mentaaliharjoitus, tehdään se tuossa sitten ihan lopuksi. Mutta se mikä on oikeastaan tämän tekniikan kulmakivi on lempeä kosketus. Eli kosket itseäsi lempeästi joko olkapäistä kyynärpäihin, silitä tälle hyvin lempeästi ja rauhallisesti. Tämä on yksi tapa. Ja sitten toiset taas pitävät enemmän silittävät täältä poskilta tänne leukaan. Eli se on nyt ihan kummasta sä itse pidät enemmän, että pidätkö sä tästä leuasta poskiin silittämisestä vai tästä vähän niin kuin itsesi halaamisesta, eli täällä olkapäistä kyynärpäihin silittämisestä. Noin. Ja nyt mä kerron, miksi tämä toimii. Eli tämä toimii sen takia, että kun me silitetään tällä tavalla itseämme lempeästi, niin sun ihossa olevat C-kosketusreseptorit aktivoituvat. Ja nämä reseptorit lähettävät tonne sun aivojen pelkokeskukseen eli amygdalaan viestin, että ei ole mitään hätää, olet turvassa, olet rauhassa, voit rauhoittua. Ja näin tämä amygdala sitten rauhoittuu myöskin. Toisena asiana tällainen lempeä kosketus aiheuttaa sen, että sun keho alkaa tuottaa oksitosiinia. Ja oksitosiinihan on sitten se hormoni, mikä liittyy yhteenkuuluvuuden tunteeseen, rakkauteen ja rauhoittumiseen. Sitten kolmantena tämä tällainen rauhallinen koskettaminen myöskin aiheuttaa sun aivoissa sen, että ne alkavat tuottaa delta-aivoaaltoja. Ja nämä delta-aivoaallot on sitten niitä aivoaaltoja, mitä sä luonnostaan koet esimerkiksi syvässä meditatiivisessa tilassa tai syvässä unessa. Eli hyvinkin pääset tällä itsesi silittämisellä niin hyvinkin rauhallisiin tunnelmiin. Ja neljäntenä, miksi tämä toimii, on siis ihan parasympaattisen hermoston aktivointi. Eli tällaisesta silityksestä sun parasympaattinen hermosto aktivoituu ja sä pääset siihen rauhantilaan. Et ole enää siellä taistele- ja pakene-tilassa. Nyt me voitaisiin tehdä tällainen lyhyt harjoitus tähän liittyen. Ja jos sulla ei nyt ole aikaa tehdä tätä mun kanssa, niin laita tää video tallennukseen. Voit tehdä sitten myöhemmin. Eli aloitetaan nyt ihan ensiksi sillä, että tuut istumaan suht rennosti, kuitenkin selkä suorana. Otetaan pari hengitystä tässä yhdessä. Noin. Ja nyt aletaan silittämään. Ja tosissaan, jos sä pidät enemmän tästä poskisilityksestä, niin silitä sitten itse asiassa sieltä. Mä itse preferoin tätä. Musta tuntuu hyvältä tämä silittäminen täältä käsistä. Eli lähdetään silittämään käsistä. Tehdään tätä hetken aikaa. Ja voi ihan kuulostella, että miltä se tuntuu, kun tekee oikein hellästi ja kevyesti. Ja välillä voi olla sitten vähän tukevampikin ote, mutta mikä itsestä tuntuu parhaalta, niin tekee sen mukaan. Sitten mä haluaisin, että sä joko tässä kohtaa nyt miettisit sitä, että jos sulla on ollut stressinen hetki, että missä se oikein tuntuu ja miltä se tuntuu, se ahdistus ja stressi. Tai sitten jos sä haluat miettiä jotain vähän vaikka vaikeaa tilannetta, mikä on jäänyt sua vaivaamaan, niin ota sellainen sitten mieleen. Mutta nyt tarkoitus ei ole tässä käydä kaikkia pahimpia traumoja just tällä hetkellä läpi, vaan joku semmoinen vähän arkipäiväisempi tilanne, vaikka joku suuttuminen tai semmoinen, missä tuntuu, että koet hieman pelkoa tai että sua ei vaikka kohdeltu oikein tai sua ei vaikka kuultu. Ota joku semmoinen hieman pienempi tilanne. Että myöhemmässä vaiheessa sitten tämän tekniikan kanssa voi niitä isompiakin traumoja kyllä purkaa, mutta me ei nyt tässä lähdetä siihen, kun tehdään tätä ensimmäistä kertaa. Onko sulla nyt mielessä sellainen sopiva? Mä toivon, että on. Koska nyt sä voit vielä hetken keskittyä siihen muistoon tai siihen tunteeseen. Kuinka paljon se paino sun mieltä tai ahdisti tai näin. Nyt mä toivoisin, että sä lähtisit mun kanssa pienelle rantakävelylle. Eli voit laittaa vaikka silmät kiinni ja kuvitella itse sellaiseen ihanaan kesäiseen rantaan, missä
aallot lyö, oli se sitten meri tai järvi tai mikä tahansa, niin mikä on sun lempi rantamaisema? Mennään sinne kävelemään. Ja nyt kun me kävellään tässä yhdessä, niin mä lasken meidän askeleet. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ja 20. Noin. Nyt voit lopettaa silittämisen. Nyt sä voit hetken aikaa ihan istua siinä paikalla ja miettiä, että mitä se muisto, mikä sulla oli, niin tuntuuko se vielä yhtä voimakkaalta vai olisiko siinä enemmän nyt rauhaa mukana. Tai sitten, jos sä halusit poistaa tällä tämänhetkistä stressiä tai ahdistusta, niin tuntuuko keho nyt vähän rennommalta ja ehkä vähän jopa lempeästi iloisemmalta. Tässä oli nyt kaikki tällä kertaa. Mä kiitän tosi paljon, jos jaksoit katsoa tänne asti tätä mun videoa. Ja toivotan rauhaa sun päivääsi ja viikonloppuun.